Mä tässä unohdin katsoa, postin, kun mä tulin kotiin. Ja siellä olikin tuotu tämmönen pieni paketti tuolta Kiinasta, Hongkongista. Mä jo ajattelin, että joko ne kiinalaiset on ihan unohtanut, mutta kun ei ole pitkään aikaan mitään tullut. Ja tuohan sieltä nyt oli tämmönen. En tiedä, onko sieltä mitään muuta tulos, mutta taidan tietää, mikä tää on jo tästä paketin muodosta. Leikataan se varovasti noin auki. Täällä on täällähän on tämä tämmönen mousepad. Tää makso, mitä tää oli? Oliko se dollari jotakin pikkusen yli taalan, ja mä ajattelin, että jos mä käynnistän auton tossa ja ajan kauppaan, niin mulla menee enempi kääsyä kuin mitä ne Kiinasta lähettää mulle tänne tuo kotiin. Et enhän mä oikeastaan tämmöstä tarvikku. Eihän se maussi tarvi tämmöstä, mutta tässä on tää tämmönen, mihin pannaan rannetta, on hyvä tohon, just tohon kohti, niin ton takia. Tällä osalla ei oikeastaan tee mitään, mulla on se vanha, siitä on lähtenyt kaikki tämä, se oli vähän erilainen, se on lähtenyt irti kaikkia rikki ja se on likainen, mulla on ollut se ainakin 10 vuotta kohta. Joo, vähän yli taalalla Hongkongista tuotiin kotiovelle postilaatikkoon, et ei tarvinnut tuonne kauppaan lähteä ajaa ja hakea tätä, vaikka ehkä tuot taalakaupasta olisi tämmöisiä saanut. No vaikka olisi saanut taalalla, siihen olisi tullut vero päälle, se olisi ollut taalla 13, et ehkä samalla hintaa, mutta tämä on just hyvä. Tämä on tämmöinen kevyt ja pieni. Ja siinä on just toi, mihinkä pannaan ranne, tuommoinen pehmeä tuossa. Niin toi on hyvä. Sitten muisti taas tämäkin tulla, kun tulee toi syntymäpäivä tuossa parin kuukauden päästä. Niin ne lähetti tämän taas joka vuotisen. Täytyy se stikkeri uusia autoon. Ja se on nyt noussut 45 taalaan vuostain, sen saisi 2 vuotta kerralla 90, niin mä kyllä aina otan ton vuoden $45. Et se on semmoinen stikkeri, kun liimataan tohon. Eihän täällä mitään muuta autoon ei oikeastaan tarvi kuin tämä 45 taalan stikkeri, kun katsastusta ei tarvi eikä mitään semmosia ole. Et se oli ennen, se oli muistaakseni 38 vai nousiko se 42, ja nyt se on 45 taalaa, ettei se ole mitään halpaa toi autoilu enää täälläkään. 45 taalaa vuosi tosiaan. No, kyllä mä sen tohon vuoteen otan. Tuohon ei mitään muuta tarvitse kuin ruksata toi yksi vuosi ja pistää vakuutusyhtiö, että se on vakuutettu ja vakuutusnumero. Ja ne haluaa aina sitten ton kilometrimäärän, mitä on mittarissa. Täytyy aina panna tohon. Tossa ei sitten ole mitään muuta kuin allekirjoittaa vaan ja maksaa ton. Tän voisi ihan tuolla netissäkin netin kautta tehdä, mut mä en tee sitä sen takia nyt netissä, enkä mä yleensä tehnyt, kun mulla menee kanssa tämä ajokortti menee. Ajokortti täytyy nyt uusia, se on joka 5 vuosi täytyy uusia ajokortti. Ja mulla sattuu, että siitä on nyt 5 vuotta mennyt, kun mä sen viimeksi hain, niin nyt tuli tää ajokortin uusinta. Ja mitäs täällä sanoo? Tää on tää toinen puoli paperia. Onko nimi oikein? Onko syntymäaika oikein? Onko mies vai nainen oikein? Mitähän tuommoistakin kysytään? Vaihtaakohan ne niin paljon sukupuolta sitten? Onko pituus edelleen oikein? Näkötesti? Eikä tässä oikeastaan sit mitään muuta olekaan semmoista, mutta niin, ja sitten noi on airbrakes on noille kuorma-autolle ja bussikuljettajille, mutta tässä on nyt, että näähän nyt ei mua koske, että ei mun tarvi minkään näköisiä tämmöisiä tehdä. Tossahan ne on. Ei tarvi mitään, ei tarvi näkötestiä, ei kirjallista, ei ajotestiä eikä mitään muutakaan. Et joo, $80 5 vuodeksi maksaa tämäkin nykyään. Et $80, mitäs tekisi sitten vuosi 5 vuotta? No ei se nyt hirveästi tosiaan tee, kun se ajokortti ei tosiaan maksa kuin sen, onko se 125 tai jotakin kuin sen hommaa. Et
Joo, $80 menee tohon ja 45 menee siihen stickeriin nyt, mut tää nyt on onneksi 5 vuotta hyvä, että tää ei tarvi 5 vuoteen tässä. 5 vuoteen ei tarvi uusia, kun tän kerran nyt tässä taas tekee. Niin. Joo, nää täytyy sitten tehdä tuossa maaliskuussa joskus. Syntymäpäivään mennessä maaliskuun loppuun. Mitäs täällä sitten muuta sanoo? Tossa on toi... Toi lakihan on ollut jo muutaman vuoden vissi vai? No ei se kovin kauan ollut, mutta... Kaikkialta 21-vuotiaat ajajat, niin... Niillä ei saa olla yhtään alkoholia veressä. Jos niillä on, niin ne saa heti 24 tuntia kortti pois. Ja jos ne saa jonkun tuomio, niin 500 taalaa sakkoa ja 30 päivää kortti pois. Se on 21-vuotiaille ja alle niin kuin 21-vuotiaille, koska niillä useimmiten tapahtuu noita onnettomuuksia justia. Sitten kaikki siitä yli 21-vuotiaat, niin se on 0,05 ja siitä 0,08 tai .8, niin miten toi sitten menee, niin ne laittaa sen noin. Toi meinaa samaa kuin toi 0,5, niin kuin alkoholia, mutta ne laittaa toi tarkoittaa, että 50 milligrammaa alkoholia 100 millilitraan verta. Mä katson sen tuolta websiteista, kun mä en oikein itsekään tota heti ymmärtänyt, mutta kyllä se on 0,5 ja 0,8 on sit se, minkä sit se tulee sen yli, niin sit se tulee niinku, toi on semmonen varoitusraja, mikä on ollut aina. Et tosta saa tommosen 3-30 päivään niin kuin kortti pois, käytännössä meinaa yleensä 3 päivää. Ja sitten kaikki, kenellä on yli ton 0,8, tai mikä tuossa on toi tolleen laitettu, niin niillä sitten se tulee kalliiksi. Sitten sen jälkeen ne joutuu laittamaan semmoisen alkoholilukon autoon, onko se 6 kuukautta, maksamaan sen. Niin tämmöinen voi tulla hyvin maksamaan semmoinen lähellä 20,000 kaikkineen. Lakimiehineen ja kaikkineen, mitä siinä tulee, ja sitten vakuutukset nousee vielä, kun ne lasketaan yhteen, niin moneksi vuodeksi nousee vakuutukset moninkertaiseksi. Joo, ettei se ole halpaa enää toi, jos jää tosta. Silti niitä jää kiinni, ei ne vielä ole oppinut, ettei kannata ajaa vaikka. Täällä Ontariossa vissiin on Pohjois-Amerikan tiukimmat nämä, niin kuin toi laki tossa justia. Sitten on tommonen laki täällä, että alta 16-vuotiaat, jotka on autossa niin kuin matkustajina, niin autossa ei saa polttaa, jos on alta 16-vuotiaita lapsia kyydissä. Siitä saa 250 alaa sakkoa. En mä tiedä kyllä, millä ne sitäkin valvoo, mutta jos nyt sattuisi, että joku ilmoittaisi tai näkisi, eihän ne voi ilmoittamalla, mutta näkemällä, näkisi joku, että joku silleen polttaa ja on pieniä lapsia siellä kyydissä, niin siitä voi saada sakotet. Sekin on lailla kielletty. Mitäs muuta tästä voitaisiin katsoa vielä? Sitten täällä on mahdollista saada tuommoinen ajokortti. Kaikki ihmiset ei, niin kuin USA:n puolelle, kun menee nykyään, tarvii olla passi. Mutta tässä olisi Ontariossa tuommoisen ajokortin, mikä kelpaa, kun menee niin kuin maarajan yli. Niin tuolla pääsisi maarajan yli, eikä tarvitsisi olla passia, jos se olisi tuommoinen. Siihen on laitettu ekstra tietoja, niin. Mutta se ei kelpaa, niin kuin tuossa sanoin, että jos menee lentäen, niin toi kortti ei kelpaa, silloin täytyy olla passi. Mutta tuosta pääsisi kyllä rajan yli tuolla, jos hommaisi tuommoisen ajokortin, mutta se maksaa melkein yhtä paljon saman hinnan kuin passi, niin ei se oikein sit paljon kannata tuotakaan hommata. Joo, en tiedä, onko täällä mitään muuta kiinnostavaa. Ei taida olla. Niin tossa on noita pakokaasutestejä. Niitä ei täällä Pohjois-Ontariossa ei tarvitse tehdä, mutta Toronton alueella tarvii, kun siellä on niin paljon autoja ja suurkaupunki. Niin ne näkyy, että ne ottaa joka vuosi. Mitäs täällä on tänä vuonna? Autot 2014 testataan 2007, 2005, 2003. Ne menee eri vuosina, noin malliset autot tai vuosimalliset autot täytyy tänä vuonna testata siellä pakokaasuun tai siitä päästöihin. Mutta täällä Pohjois-Ontariossa, täällä ei niitä tarvitse tuommoisia pakokaasutestejä tehdä eikä minkäännäköisiä muitakaan, niin, kun täällä on niin paljon vähempi autoa. Ja... Joo.
Sitten täällä on vielä, tässä on yksi mielenkiintoinen tämmöinen, mikä tuli uusi, että jos poliisi on pysäyttänyt jonkun tai poliisiauto on pysähtynyt tienreunaa, esimerkiksi kaksikaistaisen, vaikka moottoritien reunaan sanotaan, tai missä on kaksi kaistaa vierekkäin yhteen suuntaan, niin jos sillä on ne valot päällä ja se on pysähtynyt, täytyy siirtyä aina sinne vasemmanpuoleiselle, ulkopuoleiselle niin kuin kaistalle, jos on vaan mahdollista, että ei ole niin kuin liikenteen puolesta. Se on sen poliisin turvallisuuden takia, että sitä, siitä vierestä ei ajeta ohi, että sitä poliisiauto täytyy ohittaa sieltä ulkokaistaa, niin kuin esimerkiksi moottoritiellä, että hyvissä ajoin ennen kuin tulee siihen kohdalle, niin täytyy siirtyä sinne vasemmalle puolelle. Kun siinä on monet jäänyt poliisit, siihen ne on jäänyt alle, kun ne tulee niin lähellä, kun ne juttelee jonkun kanssa siinä, kun ne on pysäyttänyt ja silleen, että kaiken näköisiä täällä on tämmöisiä. Joo, ja sitten on vielä yksi tossa. Kaiken näköinen tuommoinen puhelme ja tekstiviestien lähettäminen ja niin kuin e-mailaaminen, e-posti ja mikä se on, sähköpostin lähettäminen ja puhuminen cellfoneissa, kännyköissä ja kaikissa tommosissa, niin se on kielletty silloin kun ajaa. Et silloin pitää pysähtyä, kun esimerkiksi tekee puhelun tai jotakin tai vastaa vaikka puhelimeen, niin pitäisi mennä pysähtyä niin kuin tienreunaan. Et ei saisi ajaa niin silleen, että varmaan se koskee kameraakin, että ei saisi kamerakaan kädessä ajaa eikä mikään tommonen. Katella mitään eikä tosiaan kirjoitella mitään tekstimesitsejä ja lähetellä. Ja en tiedä, kyllä täällä kaiken näköistä tämmöistä on. Et mä näitä nyt niinku aina muista kaikki ja sitten selvittää oikein. Tietysti tulee kysymyksiä taas, että minkä takia se on noin ja miksei se on näin. Ja mutta mä koitan sitten vastailla, mutta suunnilleen tämmöisiä ne on. Ne aina ne ilmoittelee tämmöisistä uusista muistuttaa, mitä on tullut. Et joo, ei tässä nyt sitten sen enempää näistä. Lopetetaan tähän.